Tällä puretaan Starburst, että siitä saa tällaisia yksittäisiä pikkuroomalaisia. Ensin sä katsot, että on semmonen kohta, missä on putkien välissä tyhjää. Ja sä otat vaikka mattopuukalla siitä paperit irti. Tolleen paperit auki. Sitten kun paperit on otettu pois, niin se näyttää tältä. Sitten otetaan nämä teipit pois tästä. Siinä on kaikille sytytyslangat. Sitten otetaan tää teippi pois. Noin. Nyt siinä voidaan melkein alkaa irrottelemaan näitä putkia. Kun on irrotellut yhdestä tällaisesta sytytyslangan tälleen selville, että näet, että se on niinku siitä putkesta, niin sit sä voit vaan heilutella sitä, ottaa vähän tosta. Heiluttele sitä vähän, niin se irtoaa. Nyt se on saatu silleen irti. Sitten leikataan noin paperit vielä irti. Sitten kannattaa repittää pohjaa irti, eli revi se vaan niinku voimalla. Sitten kun pohja on irrotettu, se on tälleen ja tässä on irrotettuna yksi pukki. Tässä on lopputulos, mitä saa kahdesta roomalaispadasta. Kaksi tällaista niinku paksua putkea, mitä voi käyttää itse tehyissä. 20 tällaista pikkuroomalaista.